Täällä Mahariskin asunnossa taas. Tänne jäänyt jumiin. Täältä ei lähde pois mitenkään päin. Täällä on ihan jotenkin tämä atmosfääri, ilmapiiri. Täällä on höyryjä, kaikenlaisia höyryjä. Täältä nousee höyryt. Siinä on ties mitä marihuonaa se mahtaa olla. Kotka rankki ohuta yläpilveä. Kyllä mäkin olin pilvessä tuolla pohjoisessa, mutta se oli ilmasta. Se oli raikas pilvi. No. Sitä ei tiedä, mitä se on tässä. Ne on viimeiset höyryt ja savut lähtee. Elikkä se on tuskainen aika edessä taas, kun lopetetaan tupakin pois. Ja pilve. Mutta asiaa. Katsotaan, paljonko painaa. Tähän vilkkuu niinku. Joo, se on se huono tässä, niin tää on vilkkuva. Joo, mutta se on. Tää on vähän. Mä en paino mitään. Mä oon ihan olematon. 0.0. Pitäisikö mennä syömään? Ei se nyt toi. Painetaan ensin kevyesti. 85. Hetkinen mies. 85.4, mutta mulla on vaatteet päällä ja kamera. Mun kamera painaa semmonen 25 kiloa.